kiitos. Hyvää huomenta koko RAI-seminaarin väki ja ihan mukava nähdä, että täällä on taas sali täys ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneet paitsi RAI-järjestelmästä, niin myös tästä tärkeästä aiheesta, mikä tänään on, eli miten saataisiin ne palvelut parhaiten kohdistettua ihmisten tarpeiden mukaan. Ja Matti tuossa äsken twiittasi, se ei enää näy tuolla, että palvelut voi suunnitella vain, jos seuraa tarpeita herkällä korvalla. Ja mulla heti tuli mieleen mun oma poika, silloin kun hän oli sellainen 4-5-6-vuotias. Hän nimenomaan oli kehittänyt sellaisen toimintamallin, että se kiireinen äiti ja hän siinä monien muiden sisarusten joukossa tuli kuulluksi. Ehkä mun mielestä vähän sinne ärsyttävä tapa, mutta hänen lähtökohdista erittäin hyvä. Hän otti leuasta kiinni ja käänsi pään ja halusi sen katsekontaktin. Ja sillä tavalla hän tuli kohdatuksi, hän tuli kuulluksi, hän kertoi sen, mitä hänellä oli hätänä. Ja sitten yleensä löydettiin joku keino ratkaista ne asiat. Mutta kuulin myös tuolla päiväkodissa, että hän teki niille, myös niille työntekijöille tämän saman. Että hän oli kehittänyt oman mallin tähän asiaan. Tuossa Sari jo kertokin näistä kärkihankkeista ja tästä kokonaisuudesta ja mitä kaikkia siihen oikeastaan kuuluu. Mutta nyt mä oikeastaan otan vain yhden tärkeän asian sieltä, eli kaapon. Et mikä tämä kaapo on, miksi sitä on lähdetty nyt niin voimakkaasti ajamaan, mitä tavoitteita, mitä toimijoita, minkälainen rakenne. Ja mitä sitten, kun tämä kärkihankekokeilut on loppu, niin mitä odotetaan, minkälaisia tuloksia olisi pitänyt saada aikaan. Eli kaapo tulee sanoista keskitetty, alueellinen, asiakas tai palveluohjaus, toimintamalli. Ja liittyy tähän STM:n hallinnoimaan hallituksen kärkihankkeeseen. Kehitetään ikäihmisten kotihoitoa ja vahvistetaan kaikenikäisten omaishoitoa. Ja siinä on erilaisia toimenpiteitä, niin tämä kaapu kuuluu tähän toimenpide ykköseen, ikäihmisten kotihoidon kokeiluihin liittyviä kokeiluihin. Eli tässä on STM:n sivuilta hankejulistuksesta, niin nämä kokeilut, mitä täällä esiintyy, niin näette, että siellä on tämä toimenpide ykkönen ja toimenpide kakkonen. Ja tässä kotihoidon kehittämisessä, kuten äsken tuli ilmi, on kotihoidon toimintamalleja kehitetään ja tietysti tätä asumisen ja palvelujen yhdistämistä, mutta tärkeänä on tämä keskitetty alueellinen asiakas- ja palveluohjaus eli kaapo. Tännehän on nämä kokeilun hauthan päätty tuossa elokuun lopussa ja ministeriö on sitten miettii siellä, että mitä näistä hankkeista erilaisiin kokeiluihin, mihin annetaan rahoitusta. Meillä ei ole niistä tietoja, niitä ei ole vielä julkistettu, että siihen en valitettavasti osaa vastata, mutta varmasti tämän lokakuun aikana saadaan sitten vastaus siihen. THL:n tehtävänä on STM:n toimeksiannosta niin osallistua tähän kärkihankkeiden erilaisten kokeiluihin niin tuottamaan sisältöä ja antamaan tietysti niitä tilastotietoja ja mallintamaan erilaisia asioita. Ja yksi mallinnus, mitä me tehtiin tuossa viime keväänä, on tämä kaapo. Mutta täytyy heti sanoa, että nämä ei ole sillä lailla niin kuin valmiita, että me annetaan joku mallia siitä, vaan nyt lähdetään sitä kokeilemaan, vaan annetaan näitä raameja, mitä sen pitäisi sisältää ja miten, sitten, miten se siellä käytännössä parhaiten toteutuu, mitkä on ne keinot ja tavat, niin niitä tässä kokeilujen aikana etsitään. No joku voi ihmetellä, että no mitä onhan tätä palveluohjausta jo kokeiltu ja se on, toteutuu eri puolilla Suomea. Eksotessa on iso apua ja Tampereella kotitoria ja Lahdessa palvelusiiriä ja muissakin kunnissa on erilaista palveluasiakasohjaustoimintaa. Tulokset niistä on ollut hyvinkin positiivisia, mutta usein on niin, että ne on jäänyt sinne paikalliselle tasolle, ei ole levinnyt hirveän laajalle alueelle ja nyt tämän sote-uudistuksen myötä, kun kunnista siirrytään maakuntiin, niin tarvitaan tätä alueellista keskitettyä palvelumallin kokeilua.
Tuossa Sarin puheessa äsken tuli jo siihen, että se esille, että kun saadaan palveluohjausta, tehokasta palveluohjausta ja pystytään ne palvelut kohdentamaan hyvin, niin se myös hillitsee kustannusten kasvua. Ja sitten tuli myös esille nämä monisairaat, muistisairaat, eli sanotaan, että noin 10% ihmisistä käyttää 90% kustannuksista, niin miten vielä paremmin nämä asiakasryhmät hanskataan ja saadaan niille niitä palvelukokonaisuuksia, jotka vastaa heidän tarpeisiin. Ja miten sitten seurataan näitä ja miten sitten muutetaan. Eli niin kuin tämän seminaarin teemana, miten ne muuttuvat tarpeet, niin miten ne palvelut joustavasti sitten muutetaan niiden mukaan. Ja puhutaan myös, tarvitaanko tällainen palvelukoordinaattori näille henkilöille, joka paremmin sitten koordinoi ja seuraa palveluita. No, yksi suuri tavoite, mitä asetetaan ehkä kokokin kärkihankkeeseen, mutta myös tähän Kaapoon, niin on se, että vahvistetaan väestön luottamusta. Että silloin, kun meillä on tarvetta, me tarvitsemme apua, niin me voimme luottaa siihen, että tämä palvelujärjestelmä toimii ja me saamme palveluja omiin tarpeisiin ja mahdollisimman viiveettä. Toki se ei tarkoita sitä, että kaikki on heti niin kuin akuutisti ja tässä ja nyt pitäisi heti saada, mutta että me tullaan heti huomioiduksi ja me aletaan se prosessi käynnistyä. Kaapo, kuten kärkihanke, niin tukee sitä ikäihmisten kotona asumista ja miten siellä arjessa selvitään, mitkä on ne palvelutarpeet ja kuka niitä voi tuottaa. Ja samalla tehdään läpinäkyväksi se, että millä perusteella näitä palveluita saadaan, mitkä on ne kriteerit, jotka myönnetään, koska usein kuulee, että on paljon ja todella onkin vaihtelua eri kuntien välillä ja halutaan, että ihmiset on tasavertaisessa, yhdenvertaisessa asemassa näiden palvelujen ja tukien suhteen. Ja tämä osallisuus nousee vahvasti esille, että miten saadaan entistä enemmän ne avun tarvitsijat, mutta heidän läheisensä ja kaikki muutkin siihen mukaan suunnittelemaan, kehittämään, toteuttamaan näitä palveluita. Miten ne palveluprosessit saadaan kuntoon. Silloin kun me mallinnettiin siellä näitä malleja, niin me myös esitettiin tällaisia ideoita, mitä tässä Kaapossa voisi kokeilla, mutta se ei sitä tarkoita, että näitä juuri on otettu, mutta nämä olivat meidän tällaisia ajatuksia. Eli jos Kaapo ei ole ollenkaan siellä maakunnassa, niin silloin ehkä kannattaisi alkaa luomaan ja perustamaan sitä. Sairaalan ja Kaapon yhteistyö on oleellinen osa. Ihmiset kotiutuu ja menevät sairaalaan ja miten tämä siirtymävaihe hoidetaan mahdollisimman hyvin, että tieto kulkeisi ja pelisäännöt olisivat kunnossa, että tämä olisi joustava prosessi. Kaapon ja kotihoidon yhteistyö. Tämä on hyvin muuttuva maailma. Ihmiset muuttuu, palvelut muuttuu, rakenteet muuttuu. Mikä on se tulevaisuuden kotihoito ja miten se suhteutuu tähän palveluohjaukseen? Omaiset halutaan toki hyvinkin tiukasti mukaan tähän toimintaan. Ja sitten tämä ennakointi, varautuminen, miten tällaisiin kriisi- ja akuuttitilanteita hoidetaan ja hallitaan. Että ei aina aleta suunnittelemaan silloin, kun se tilanne on päällä, niin sitten tulee hirveä hässäkkä. Silloin aikoinaan, kun tein sitä palkoprojektia, palveluja yhteensovittavaa kotiutumista ja kotiutumiskäytäntöä, niin siinäkin puhuttiin jo tällaista ennakoinnista. Eli jos tuli tilanne, että iäkäs ihminen joutui sairaalaan, niin kuka hoitaa sen ehkä sen puolison, joka tarvitsee apua, jonka omaishoitajana tämä itse sairaalaan joutuva oli? Kuka huolehtii niistä kotieläimistä, jotka olivat siellä? Mitä tehdään, jos tilanne jotenkin muuttuu? Mihin tahoon otetaan yhteyttä? On aina helpompi toimia, jos ne on etukäteen ne pelisäännöt sovittu, kun siinä kiireen keskellä niin aletaan vielä niin kuin hoitamaan näitä asioita. Ja läpileikkaavia teemoja on tässä lueteltu, että ne ovat saavutettavuus, monituottajuus, avun tarpeen selvittely, arviointi, päätökset, toteutus ja seuranta,
tiedonkulku ja dokumentointi, työnjako, vastuut ja roolit. Eli erilaisia kokeiluja ja niiden sisällä näitä erilaisia teemoja, jotka tulee ottaa huomioon. Kun Kaapoa mietittiin ja mallinnettiin, niin myös erilaisia määritelmiä, mitä se Kaapo nyt sitten on, niin näkyy tässä diassa. Eli Kaapo on yhä keskeisempi osa maakunnan ikääntyneiden palvelukokonaisuutta. Se on se portinvarti, jonka kautta kulkee asiat ja joka ohjaa asiakasvirtoja ja kohdentaa palveluja erilaisille asiakkaille erilaisten tarpeiden mukaan. Neuvoo, koordinoi, seuraa myöskin, miten nämä palvelupolut kulkee. Ja samalla kun ohjaa ja näitä asiakasvirtoja ja kohdentaa niitä palveluja, niin myös kohdentaa henkilöstöä ja kustannuksia, mutta niiden yhteisten linjausten mukaan, jotka on sovittu. Ja oleellista on tällainen verkostomainen työskentelytapa. Eli yhteistyössä paitsi niiden sote-toimijoiden kanssa, mutta myös muiden alojen sektoreiden kanssa, yksityisten, yhdistysten, vapaaehtoisten ja asiakkaat ja omaiset tietysti ilman muuta. Mutta miten tämä kaikki saadaan sujumaan hyvin ja minkälaisia verkostoja pitää luoda ja kuka niitä ylläpitää, niin siinä onkin tietysti suuri haaste. Tällaisia keskeisiä elementtejä tai periaatteita tässä Kaapossa on se, että ensinnäkin se järjestämisvastuu on maakunnalla, mutta sitten tämä monitoimijaisuus, joka tulee näissä sote-uudistuksissa, niin tämän Kaaponkin täytyy ottaa huomioon. Eli ei julkisia palveluja yksinään, vaan miten ne yritykset, yhdistykset, vapaaehtoistoiminnat, miten ne kytketään luontevaksi osaksi, mistä se tietää se palveluohjaus, että näitä palveluja on tarjolla ja miten hän niitä sitten esittelee niille mahdollisille palvelun käyttäjille. Kaikki voivat ottaa yhteyttä Kaapoon. Joka ikinen kansalainen, ei pelkästään ikäihmiset, toki myös ikäihmisten omaiset ja läheiset, naapurit, jotka ovat huolissaan, voivat ottaa yhteyttä, ammattilaiset, viranomaiset. Asiakkaan näkökulmasta tämä Kaapo näyttäytyy hyvin matalan kynnyksen toimipisteeltä ja niin sanotulla yhden luukun periaatteella edetään. Eli sinne on helppo tulla, ei tarvitse tietää monia numeroita, voi olla yksi numero, jolla otetaan yhteyttä, mutta toki sen rinnalla voi olla vastaanottopiste, jonne tullaan käymään, tai voi olla sähköinen palvelu, jota pitkin voi ottaa yhteyttä, eli eri kanavia. Mutta sen helppous ja tavoitteellisuus leimaavat tätä Kaapoa. Organisaation näkökulmasta tulee sitten tietysti nämä kysymykset, että kuka ottaa vastuun mistäkin, miten tiedonkulku kulkee, miten dokumentoidaan, miten saadaan tämä yhdenvertaisuus toteutettua, miten ammatillinen osaaminen hyödynnettyä, miten sitä jaetaan ja mitä osaamista tulisi olla. Sitten mennään vähän tuohon perustoimintoihin ja rakenteisiin. Mitä Kaapo pitää sisällään? Me ollaan jaoteltu tätä Kaapoa näin, että se on neuvonta, palveluohjaus, koordinointi ja seuranta. Mutta näähän ei sillä lailla mene, nämä menee limittäin ja lomittain, ettei voi ihan näin sanoa, mutta tässä kuvataan vähän, mitä näihin eri osioihin kuuluu. Ja tässä tullaankin sen suuren haasteen eteen, että jos Kaapo on neuvontapiste ja sinne ottaa yhteyttä niin kansalaiset, viranomaiset kuin ammattilaiset, niin miten sitten tätä tietoa välitetään. Mutta alussa on tarkoitus tehdä tämä nopea tilanteen selvittely. Voidaanko asia hoitaa tässä ja nyt? Mihin ohjataan? Vai tarvitaanko tarkempaa jatko-ohjausta ja selvittelyä? Eli vähän sillä periaatteella, että kaveria ei jätetä, ettei sanota, että no tämä ei kuulu meille, ottakaa nyt yhteyttä sinne tai tänne. Vaan siellä niin kuin pyritään siihen, että se tilanteen selvittely ohjataan niin selkeästi, että annetaan sitten se numero tai yhteistyötä tai mikä se toimintatapa onkaan, mutta se asia jatkuu.
Ja siihen tarvitaan tietysti monipuolisia työkaluja, yhteydenottokanavia, mitä pitkin voidaan ottaa yhteyttä, niin ne asiakkaat sinne päin, mutta myös tietysti työntekijöillekin, miten he ottaa yhteyttä ehkä niihin muihin ammattilaisiin, viranomaisiin, joita tässä tarvitaan. Sähköiset palvelut varmaan tulee tulevaisuudessa korostumaan ja myös kansalaisten tällainen omaehtoinen tiedonhaku ja nuoremmat henkilöt, niin he helpommin käyttääkin näitä sähköisiä palveluja ja tulevaisuudessa, niin kun kaikki me tästä vanhennutaan, niin varmasti osataan enemmän ja entistä enemmän hyödyntää myös näitä sähköisiä palveluja. Palveluhakemisto on ihan oleellinen osa. Mistä ne palvelut sitten löytyy, mitä on tarjolla? Varsinkin, jos ei tarvitakaan sote-palveluita tai varsinkaan, jos ei ole niin kuin julkisia palveluita, vaan pitäisi ottaa yhteyttä sinne yritykseen tai kolmanteen sektoriin vapaaehtoistyöntekijään. Miten me saadaan toimiva palveluhakemisto, joka on ajan tasalla ja siellä ne palvelun tuottajat itse pitävät niitä tietoja yllä ja ovat luotettavia, että me voimme ohjata asiakkaat sinne. Mitkä tässä alkuvaiheessa on ne kriteerit tai tarvitaanko jotain seulakysymyksiä, mihin tämä asiakas ohjautuu, minkälaista polkua hän alkaa kulkemaan vai oliko tämä asia hoidettu tässä ja nyt. Ja siihen liittyy tietysti nämä tiedonkulku- ja dokumentointikysymykset hyvinkin oleellisesti. Eli missä vaiheessa tämän ihmisen yhteydenotto dokumentoidaan, jos hän kysyy esimerkiksi, että mitäs täällä maakunnassa olikin tämä liikuntapaikka tai uimahallin numero tai jotain muuta sen tyyppistä, joka hoidetaan siinä, niin tuleeko heti jonnekin merkintä vai ei. Ja yhtä tärkeä kysymys, jos ei tärkeämpi, on se, että miten sitten saadaan ne soittajat kiinni, jotka soittaa ehkä kerran viikossa, jossa on todellinen huoli, mutta miten ne saadaan siihen haaviin ja herää se lamppu, että hei hetkinen, tässä täytyisikin jotain tehdä, tämähän on se sama Martta, joka soitti viime viikolla ja edellisellä viikolla, ja hänellä on nyt ihan selvästi joku asia, joka huolestuttaa ja ehkä tarvitsisi jatkoselvittelyä. Toinen osio on sitten tämä palveluohjaus. Jos neuvonnasta osiossa ei asiaa heti pystytty ratkaisemaan tai ohjaamaan muualle, niin sitten tarvitaan tietysti tarkempaa palvelutarpeen arviointia ja suunnitelmaa siitä, että minkälaisia palveluja tarvitaan, ketkä siellä toimii, mikä on se kokonaisuus tämän henkilön kohdalla. Palvelujen järjestämistä ja siihen tulee taas, että täytyy tietää niistä erilaisista palveluvaihtoehdoista, että voi järjestää ne toimivaksi kokonaisuudeksi. Mutta myös se, että kuinka paljon päätösvaltaa tänne palveluohjaukseen annetaan, kuka voi päättää palveluista ja maksuista. Eli näitä asioita tietysti kokeilussa selvitellään, mikä olisi paras toimiva tapa, ettei niitä päätöksiä tarvitsisi odottaa kovin pitkään. Ja miten tämä omaishoito kytketään osaksi tätä kokonaisuutta. Ja siellä on tietysti näitä samoja työkaluja kuin tuossa neuvontavaiheessa, mutta sitten tänne tulee nämä palvelutarpeen arviointimenetelmät nousee. Millä menetelmillä sitten tämä palvelutarve arvioidaan? Ja täällä jo Matti tuossa avauspuheenvuorossa kertoi jo RAIN mahdollisuuksia ja työvälineitä siihen, miten RAIta voidaan käyttää ja minkälaiseksi näitä RAI-välineitä tulee sitten kehittää, että saadaan myös näitä nopeita screenausvälineitä, eikä ehkä tarvitse heti mennä tähän massiiviseen kotihoidon raihin. Mutta nämä on niitä kysymyksiä ja kehitettäviä asioita tulevaisuudessa. Ja sitten miten luontevasti nämä erilaiset konsultaatiopalvelut, etälääkärikonsultaatiot tai teknologiat kytketään osaksi tätä toimintaa. Ja taas tämä, miten tiedonkulku ja dokumentointi tehdään. Miten saadaan niiden eri toimijoidenkin asiat tietoon ja kuka voi saada mitäkin tietoa. Eilen kun oltiin tuolla Mikkelissä, niin siellä kysyttiin yleisöltä, että kuinka moni haluaisi tällaiseen etälääkärin konsultaatioon mennä. Ja
melkein kaikki nostivat kädet ylös ja sanoivat, että joo, se olisi ihan hyvä vaihtoehto. Eli ei pidetty huonona. Ja kolmantena tärkeänä asiana tässä palveluohjauksessa on koordinointi ja seuranta. Jollain pitää olla se hanskat käsissä ja tietää, mitä tässä tapahtuu. Mikä on se palvelukokonaisuus? Miten se toteutus tapahtuu, vaikka siellä olisi eri toimijoita tuottamassa sitä omaa osuutta, mutta kenellä on se kokonaisuus hallussa? Miten laatua valvotaan, että toimijat ovat päteviä ja asiakas saa juuri sitä, mistä on sovittu ja saa sen laadukkaalla tavalla? Ja entäs sitten, jos se tilanne muuttuu? Tarpeet muuttuvat, joku tilanne siellä kotona muuttuu esimerkiksi, niin miten silloin tulee se tieto sinne palveluohjaukseen, joka voi mennä uudelleen arvioimaan sitä, että mitä palveluja sinne tarvittaisiin ehkä lisää, mitä voitaisiin vähentää, minkälaista erilaista palvelua jouduttaisiin tai joku palvelu muuttamaan. Ja niin kuin Sari tuossa puhui, että se, että ei... Se alkuvaihe on hirvittävän tärkeä ja se kuntouttava näkökulma, niin miten saadaan näitä palveluja, että ne olisikin alussa tällaisia ehkä enemmän lyhytkestoisia, jos ei ole se palvelutarve sitä pitkäaikaista, ja miten sitten voidaan nopeasti, joustavasti uudelleen arvioida ja katsoa, että hei, oliko tämä tilanne muuttunut ja nyt ehkä muutetaankin palvelut ihan toiseen suuntaan. Ja nämä samat asiat tietysti tiedonkulusta ja dokumentoinnista. Eli tässä sitten on tämä koko kokonaisuus tässä kuvassa, ja näette, että siellä on tuo iäkäs henkilö ja omainen tuolla ylhäällä, ja iäkkään henkilön oma selviytyminen siinä arjessa. Ja tuossa nyt menee vähän noin katkoviivat tuossa päälle, mutta erittäin tärkeä asia, eli henkilön omat tavoitteet ohjaavat sitä toimintaa, että se täytyy olla sen asiakkaan näköinen suunnitelma. Ja täällä kulkee noita nuolia, eli tuossa on kuvattu, että just tämä iäkäs henkilö itse tai omainen voi ottaa yhteyttä tänne palveluohjaukseen. Se voi tulla sairaalasta, terveys- ja hyvinvointikeskuksesta, viranomaiselta, eli kaikki tällaiset palvelutarpeen pyynnöt tai että muodostetaan tämä palvelukokonaisuudet, niin kaikki kulkee tämän kaapon kautta. Ja siellä sitten katsotaan, että neuvonnan avulla ensin, että meneekö se muihin palveluihin, miten ne otetaan siihen mukaan vai tarvitaanko tarkempaa palveluohjausta. Ja jos sitten tehdään sopimukset ja suunnitelmat, niin sitten seurataan ja koordinoidaan ja uudelleen arvioidaan. Ja tämä ei tarkoita nyt sitä, kun mä puhun tästä maakunnallisesta kaaposta, että sitten että se olisi yksi hirvittävän iso kaapo jossain maakunnan keskuksessa ja mitään muuta ei, vaan nimenomaan, että siellä on niin, voiko sanoa, pikkusia kaapoja sitten eri puolilla, että toki ei tarkoita sitä, että syrjäseudulta on 150 kilometriä ja tänne pitäisi tulla, vaan miten sitten tämä keskitetty suhteessa niihin alueella oleviin kunnissa oleviin kaapoihin, miten ne keskustelee keskenään, onko siellä kaikki nämä toiminnat, onko siellä osa toiminnoista, eli se on sitä, mitä tässä kokeilussa myös haetaan. Ja tässä on kaapon toimijoita, niitä on tietysti nämä palvelu- ja asiakasohjaajat, ja on hyvin tärkeää niille, että ketä he sitten ovat, minkälainen koulutus, minkälainen kokemus ja miten he saavat tätä erityisosaamista käyttöönsä joustavasti luontevalla tavalla. Ja kaikki nämä erilaiset yhteistyökumppanit ja sidosryhmät sekä asiakkaat, omaiset ja läheiset. Ja sitten kun nämä kokeilut loppuu, niin mitä sitten odotetaan, että on saavutettu? Sanotaan, että hankkeen päätyttyä tämä kaapo koordinoi tätä iäkkään palvelukokonaisuutta ja arvioi vaikuttavuutta, toimii tiiviisti yhteistyössä eri toimijoiden kanssa ja tämä monitoimijuus on ihan luonnollinen osa tätä toimintaa ja palveluprosessit ja tiedonkulut niin erikoissairaanhoidon, perusterveydenhuollon, sosiaalihuollon, päivystyspalveluiden kanssa on sujuvaa ja ne on kuvattu. Eli ei muuta kuin yhdessä eteenpäin.
Paljon kiitos teille, ja tämä avasi kyllä ainakin minullekin tätä kaapaa, vaikka useammankin kerran tästä on nähnyt ja kuullut, mutta aina se on aika monimutkainen, mutta eiköhän se sieltä rupea aukeamaan. Olisiko salissa nyt nopeaa kysymystä Teijalle? Siellä sinulla oli jo käsi äsken pystyssä, niin annetaan sulle puheenvuoro. Hei, Marja Vuorinen, Vanhus- ja lähimmäispalveluliitto Vallista. Tänä aamuna Yle uutisoi semmoista, että on mahdollista, että valinnanvapauden, kun tämä valinnanvapauslainsäädäntö tulee, niin siinä ensivaiheessa jo 19 vuoden alussa, niin nimenomaan vanhusten kotiin saatavat palvelut tulisi valinnanvapauden piiriin. Niin sitä ei ole varmaan nyt vielä vahvistettu, mutta missä aikataulussa etenee semmoinen, että meillä voi olla niillä ihmisillä, jotka sitten näitä palveluja pääsee valitsemaan, niin sellaista yhteismitallista laatutietoa niistä palveluista, joita sitten voi valita, että ihmisellä on sellaista kunnon pohjaa, josta niitä palveluja voi valita. Ja se kaapolla tulee tässä ole tietysti keskeinen rooli. Joo, hyvä kysymys. Ja tietysti palveluvaaka antaa pienen vastauksen tähän, mutta en tiedä, osaisiko Matti paremmin vastata tähän, että tämä on sellainen, että se on niin se laadun mittaaminen ja miten sitä tulkitaan, että ei yhtä sellaista numeroa, kun monet toivovat, että saataisiin yksi numero ja se kertoisi kaiken, niin se ei ole mahdollista, vaan laatua pitää tarkistella tietysti monista eri näkökulmista ja eri tunnusluvuilla. Eli en osaa ihan suoraan sanoa, että koska tällaista saataisiin, mutta varmasti yritetään kehittää erilaisia näitä laatumenetelmiä ja myös tämän asiakkaan äänen kuulemista. Ja yksi tässä on tämä ASLA-tutkimus, jossa tätä asiakkaan koettua palvelujen laatua tutkittiin. Ja tämän tyyppistä tutkimusta, että saataisiin ihan oikeasti sen käyttäjän näkemys. Kiitos. Tämä on haasteellinen asia. Teillä on muutamia kommentteja ja kysymyksiä tullut viestiseinälle. Täällä on tällaisia, että olko realistista ajatella, että omaiset saadaan nykyyhteiskunnassa ottamaan enemmän vastuuta omaisistaan. Onko Teijalla tähän vastausta? Ei ole vastausta, mutta miten Sari sanoi, ja tämä on tullut myös tuolla maakunnallassa esille, että tämä kotihoidon ja omaishoidon yhteistyö ja miten se toimii, niin sitä kuvioita tulisi kehittää ja siihen pitäisi puuttua, mutta käsi pystyy nyt tässä salissa. Kuinka moni on tuota mieltä? Mieltä, että omaiset saadaan vielä enemmän mukaan tähän. Onko se realistista, että saadaan omaiset mukaan? Uskotteko siihen? Eli täälläkin monet uskoo siihen. Se on mahdollista. Hyvä. Loistavaa. Sitten on vielä tällainen, että omaisen hoivavastuun kasvaessa myös vanhuksen kaltoinkohtelun uhka tulee väistämättä kasvamaan. Tarvitsemmeko vanhusten suojelun lain? No, tämä kysymys on taas sitten ehkä tämän skoopin hieman ulkopuolella. Hyvä kysymys ja jätetään ehkä mietintään ja näitä asioita. Toki nämä kaltoinkohteluasiat on vakavia ja tärkeitä näissä kuvioissa myös miettiä, mutta saadaan ne hyvät palvelut sinne ja kuviot, niin ehkä silläkin autetaan paljon asiaa. Meillä oli muutamia muitakin kommentteja tuolla, mutta te olette ehtineet niitä lukea tuolta viestiseinältä. En lähde niitä nyt enää sen enempää avaamaan. Meillä olisi ihan pieni jalottelutauko, mutta ennen kuin hyppäätte pystyyn, niin tärkeän asian tuossa Sari muistutteli, että vanhuspalvelulain seurannan kyselyt ovat lähtemässä teille sinne liikkeelle ja muistutellaan, että aktiivisesti nyt otatte sen asian vakavasti ja muistatte vastailla niihin. Tauon aikana voitte käydä iltapäiväkahvia varten ostamassa kahvilippuja tuossa välitason kahvilasta, jos siitä olette kiinnostuneita. Mutta tosiaan nyt ihan pieni jaloittelutauko.